merellinen hyökkääjä kyetään torjumaan. There is a war in Europe right now. Finland has decided to join it. Tervetuloa Hankoon Freezing Winds-harjoitukseen. Tänään lähdetään miinalaiva Uusimaalle ja lähdetään seuraamaan Freezing Winds-harjoitusta, joka on merivoimien pääsotaharjoitus ja itse asiassa ensimmäinen merivoimien johtama kansainvälinen merisotaharjoitus Naton jäsenenä. Lähdetään tsiikaan, mikä meininki. Kelin piti olla aivan hirveä, mutta ei olekaan. Täällä on todella upea keli, niin toivottavasti päästään vähän semmoiseen sopivaan risteilytunnelmaan tänään ja lähdetään tsiikailemaan, että mikä meininki. We are really close for working together. We do it in exercises, we do it also partly in operations and we do it in training. Käytännössä mitä tässä Freezing Windsissa nyt sitten harjoitellaan? Tässä harjoitellaan ennen kaikkea sitä, että miten saataisiin nopeasti käyntiin tehokas merioperaatio, kun tilanne sitä vaatii. Ja vieläpä se, että se tehdään monikansallisena merioperaationa, johon osallistuu myöskin muita puolustushaaroja kuin pelkästään merellisiä. Eli täällä on ilmavoimia mukana ja US Marine Corpsia ja on myöskin maavoimat ja logistiikkalaitosta. Tämä on niin oikea joint-operaatio. Niin, eli yhteistoimintaa vähän joka suuntaan. My name is Commander Bartosewicz. I'm from Polish Navy. As for now, I'm the commander of the Standing NATO Mine Countermeasures Group 1. Okay. And what's your objective for this exercise, or what are you doing here precisely? My main task as a task group commander is to keep my forces in a very high readiness, to keep them ready to deal with all tasks that might be given by our HQ, Markham. How we are doing it, it's by participation in the exercises and the historical ordnance disposals. 1 week ago, we were in Narva Bay in Estonian territorial waters conducting the historical ordnance disposal operation there. What can you say about how different is it to operate in this kind of? Yeah, to be honest, navigational wise, archipelago itself is very challenging, especially for young officers of the watch. But we are trained for it. We have all necessary tools and navigational aids just to deal with it. As you can see, we survived entering Turku and going out. So I think we are doing great. We are doing fine. So basically, those guys are trained for it. And even it's a challenging environment, even it's a challenge for the officers, we can do it in a safe manner. Laura Kaksonen ja matruusina on laivalla ihan vaan miehistön jäsen ja kansimies on mun tehtävä. Okei, mitä tekee kansimies? Merellä me ollaan tässä Brykalla maalinosoittajana eli tähystäjänä suomen kielellä. Eli käytännössä tätä, mitä nämä kaverit tekee tässä? Joo, okay. Eli me ilmoitetaan niinku tai silmin nähtyä näkökulmaa tonne taistelukeskukseen ja kiikaroidaan täällä ja ollaan niinku noiden tutkien tukena täällä ihmissilmin. Ja sitten rantautuessa kiinnityksissä ollaan köysissä ja hoidetaan myös kansityöskentelyä tuolla. Okei. Onko ne hyviä hommia? Onko sulla kiva? Kyllä mä oon tykännyt, kun mä oon kiinnostunut tästä merenkulusta kuitenkin. Mä oon koko ikäni ollut vesillä niin kuin pienemmillä aluksilla ihan siviilissä. Joo. Niin sen takia tää on niin kuin mielekästä hommaa sitten suorittaa palvelus täällä, kun tää on vähän erilaista hommaa kuin noi maavoimat kuitenkin. Niin just. Loistavaa, ja kiitoksia. Kiitos. Joo, on kyllä siistiä, kun täällä on näin paljon näitä aluksia. Ja itse asiassa tässä on vaan osa näistä niin kuin pinta-aluksista. Että tietysti ilmeisesti pinnan allakin tapahtuu ja sitten on vielä maalta käsin toimivat komponentit, joita niitäkin on paitsi Suomesta ja myös eri maista. Niin aika mielenkiintoista kyllä. On kyllä itselle uusi maailma, tämmöinen merivoimi. Sitä on vähän niin kuin miettiä, että olisiko sitä pitänyt intti käydä tälleen niin kuin siistissä sisähommissa täällä jossain. Tai semisiisteissä sisähommissa ennemmin kuin näin tässä tai Emma vaihtaisi omaa inttiäni tämmöiseen. Mutta ihan mielenkiintoisia hommia kyllä.
nimi on Erik Sundqvist ja on torjuntaupseerina täällä Miinalaiva Uusimaalla. Okei. Mitä tekee torjuntaupseeri? Torjuntaupseeri käytännössä huolehtii aluksen torjuntakyvystä, eli ykköstykki ja pienaseet kuuluu mun. Sä hallitset siitä pumppuun. Kyllä, just näin. Aika makea niin kuin reserviläinen. Mitä sä teet siviilissä? Mä oon liiketoiminnan kehittämisessä mukana. Okei. Se on siistiä tullut niin liiketoiminnan kehittämistä. Jonkin konsulttihommilta kuulostaa, niin tänne torjuntaupseeriksi vähän pyörittää. Se on mielenkiintoista ja se on tällainen hyvä breikki arkeen, voi sanoa, että vähän erilaisempaa. Joo, just näin. Millainen sun varusmiespolku oli aikoinaan? No mä menin Upinniemeen alokkaana 2013 ja sieltä sitten Aukkiin pansioon, jonka jälkeen merisotakoulun Rukkiin ja siellä sain sitten merenkulun opit ja tulin takaisin pansioon Miinalaiva Uusimaalle, josta menin sitten taistelukeskukseen. Sekä merenkulkupuoli että taistelukeskuspuoli on tuttua. Okay. Tää kokonaisuudessaan tää harjoituksessa, niin täällä on niinku vedenalasta, täällä on pintaa, ilmatorjuntaa, force protectioneja, on erikoisjoukkoja ja elektronista sodankäyntiä ja näin päin pois. Ja sitten sunnuntaina alkaa tää taktinen vaihe, joka päättyy sitten käytännössä torstaina. Perjantaina on sitten niinku tää purku ja hot wash up, mutta siinä taktisessa vaiheessa sitten toimitaan niinku tilanteen mukaisesti. Nyt tehdään niinku valmisteluja ja suunnitellaan ja suunnitelmat valmiiksi. Sitten tulee kaksipuolisena operaationa, niin tullaan tekemään se taktinen vaihe. Onko taktinen vaihe nyt NATO-kieltä se, minkä mä tunnen soveltavana vaiheena? Joo, okay. Kyllä. Mikä on joku tosi käytännön esimerkki tästä Force Integration Trainingista, mitä nyt tapahtuu esimerkiksi tällä aluksella tai alusten kesken tai joku tällainen? No esimerkiksi vaikka sukellusveneen torjunta. Että siellä laitetaan sellainen kuin maali liikkeelle, siis vedenalainen maali, ja sitten alukset yrittää löytää sen ja hyökkää sitten niin sitä vastaan sitten erilaisilla aseilla. Okay. Sinne lähti Miinalaiva Uusimaa. Seuraavaksi me lähdetään Öbikseen. Me lähdettykään Öbikseen, vaan lähdettiin Syndalin sotasatamaan, me syvättiin tän jehun kyytiin ja nyt ollaan matkalla ulkomerelle. Tsekkaa brittiläistä sotalaivaa. Siihen menee noin puoli tuntia, siihen asti. Jes, selvittiin tänne. Makeet vehkeet, ne on jehut, mutta nyt ollaan RFA Mounts Bayllä, joka on brittilaivaston apu- ja tukialus. Käydään tsekkaa sitä vähän lisää. There are opportunities to make sure that we demonstrate unity, demonstrate cohesion. Right, good afternoon everybody. I'm Group Captain Kevin Lutchman, I'm Assistant Chief of Staff. We're right now in a strategically important part of the world. You know, we're in the Gulf of Finland and the Baltic is important. It's important not only to Finland as a nation, but also to NATO. If we're ever going to have to fight in Europe, full-scale Article 5, then there are some regional plans which are going to have to be delivered, and this is an important part of the geography. Täältä on hyvä vaan osoitella käteni osoittamassa suunnassa. Käytte tekee pikku maahinnousun siihen. Tosta noin vaan. Päivällisaikaan taas takaisin. Okei. Kohta tulee sanomista. Löytettiin veksi. Mulla on vähän tää selkä. Vähän tää polvi. NATO have a load of things that need to occur for them to be able to deliver their enhanced theatre preparedness. So how do you set the theatre to make sure that you are as ready as possible to defend your country and defend the geography? Theatre entry, how do you get in? So which ports are really important? Which airports are really important? On kyllä freezing winds nyt niin nimensä mukainen. Olisiko semmonen -15 astetta, aika kylmä tuuli täällä. Aivan kylmä. Siis tämähän on ihan massiivinen alus. Tämä on siis laivaston tukialus. Eli esimerkiksi tosi hyvä humanitaarisia tehtäviä, mutta kykenee tukea sitten ja tukeekin sitten kuninkaallista laivastoa ihan taistelutehtävissä kovissa konflikteissa. Ei ole ollenkaan niin pienet käytävät kuin mitä luulisi. Taas portaat. Helvettiä. Missä me ollaan? Tän mahtuu esimerkiksi 24 taistelupanssarivaunua.
jonkun verran noita maihinnousualuksia ja X määrä taistelijoita, joiden määrästä en suorastaan ole päässyt ihan kärryille. Nyt täältä käsin toimii kuninkaallista merijalkaväkeä, jotka on tehtävällä, ja samoin jenkkien merijalkaväen tiedustelupumppu. Niin, vittu.